Silityspisteiden puhdistus suoritetaan kerran viikossa ja meillä on puhdistuspäivänä yleensä ollut torstai, eli huolehditaan, että niiden puhdistuspäivien väliin tulee se viikko, eli ei loppuviikosta ja heti seuraavalla viikolla alkuviikosta, vaan pyritään pitämään se siellä loppuviikossa. Silityspisteiden puhdistus tapahtuu niin, että ihan ensimmäisenä lähdetään sulkemaan virta pois laitteistosta. Eli täältä silityslautojen alta löytyy näppäin, joka me laitetaan molemmilta puolilta kiinni. Sitten laitetaan sähkö myöskin pois täältä keskuskoneistosta, eli se tapahtuu niin, että kaikki nämä 3 näppäintä lasketaan alas. Ja nyt meidän täytyy odottaa, että meidän paineet laskee täällä mittarissa tuonne 2, niin sillä aikaa pystytään täyttämään tämä meidän vesisäiliö, joka on täällä koneiston sisällä. Eli sinne laitetaan vettä, johon laitetaan kalkinpoistoainetta, ja tämä kanisteri täytetään suurin piirtein tänne merkkiin asti, mikä täällä sivussa on. Eli silityspisteiden vesisäiliö täytetään vedellä sekä kalkinpoistajalla. Ja siihen me käytetään tätä meidän vihreää kannua sekä sitten kalkinpoistajaa. Ja kalkinpoistajaa lisätään kannun pohjalle vähintään 1 korkillinen, jonka jälkeen kannu täytetään vedellä ja sen jälkeen se kaadetaan sitten sinne kanisterisäiliöön. Ja sen jälkeen meidän täytyy tyhjentää tämä meidän vesisäiliö täältä takaa alhaalta. Ja tässä semmoinen sääntö oikeastaan on, että se vesi täytyy tyhjentää tuohon viivaan asti, mikä tuolla näkyy. Ja se tapahtuu sillä lailla, että avataan ensinnäkin tämä korkki. Ja letkua ei missään nimessä veetä kokonaan pois tuolta, vaan annetaan sen olla tässä, jonka jälkeen otetaan täältä kanisteri kiinni ja tyhjennetään vesi astiaan. Ja välillä voi sitten tarkistaa, että missä kohti vesiraja kulkee. Vielä sieltä vähän saa ottaa pois. Näin. Sitten huolehditaan, että korkki menee takaisin kunnolla kiinni, eli pyöritetään se täältä suusta kunnolla tuonne kiinni. Ja tämä vesi, mikä meillä on tässä astiassa, niin kaadetaan ihan viemäriin. Nyt kun ollaan saatu täytettyä tuo kanisteri tuolta keskikonsolin sisältä sekä sitten ollaan tyhjennetty tuo likasäiliökanisteri, niin tässä välissä paineet on laskenut tänne 2 asti, jonka jälkeen me pystytään lähteä ottamaan paineet täältä koneistosta pois. Eli mennään tänne toiselle puolelle. Ja täällä meillä on tämmöinen kahva, josta löytyy holkki tästä varresta. Eli tämä holkki nostetaan ylös ja käännetään kahva tuonne vasemmalle. Ja tästä kuuluu tosi kova ääni, niin ei kannata säikähtää, kun tämä tehdään. Ja sitten kun kaikki paineet on tullut tuolta ulos, nostetaan kahva takaisin ylös ja varmistetaan, että holkki menee paikalleen ja lähdetään nostamaan silityspisteet takaisin päälle. Eli nyt sen jälkeen, kun paineet on laskettu täältä alas, lähdetään nostamaan silityspisteet takaisin ylös. Eli tärkeintä tämän puhdistuksen ja paineiden laskun jälkeen on se, että laitetaan silityspisteet päälle, jolloin se paine pääsee nousemaan takaisin ylös. Ja se tapahtuu ihan samalla lailla, kun se laitettiin kiinni. Eli täältä lautojen alta löytyy nämä näppäimet. Laitetaan ne päälle sekä sitten täältä meidän keskusyksiköstä nämä 3 näppäintä päälle. Ja sen jälkeen, kun silityspisteet on puhdistettu tai aamulla kun ne laitetaan päälle, niin täytyy odottaa, että paineet nousee vähintään tuonne 2 baariin ennen kuin silityspisteitä pystyy käyttämään.